Kiinnostaisiko sua rullaluistelu? Rullaluistelu on todellista välineurheilua. Luistimien lisäksi lenkille kannattaa ottaa juomapullo. Päähän laittaa aina kypärä ja myöskin käyttää muita suojia, rannesuojia, polvisuojia ja kyynärsuojia. Reppuun voisit pakata myöskin vaihtokengät ja jos olet menossa rannalle, niin uikkarit ja pyyhkeen. Ehkä tärkein taito rullaluistelussa on jarruttamisen taito. Pitää pystyä pysähtymään. Aina voit jarruttaa luistimen omalla jarrulla. Voit tehdä T-jarrutuksen, aurajarrutuksen tai vaikka pyörähtää pienen piruetin. Kiitos katselusta. Ensi kerralla opetellaan uusi taito, suunnin piirtein yhtä tärkeä kuin jarruttaminenkin, eli kuinka kaadutaan oikein.